Minä ja kehoni. Ota mahdollisimman hyvä asento. Voit istua tai maata. Anna hartioiden ja kasvojen rentoutua. Voit sulkea silmäsi, jos se tuntuu sinusta luonnolliselta. Vie huomio hengitykseen ja anna hengityksen kulkea rauhallisesti. Sisään ja ulos. Anna hengityksen olla mahdollisimman syvä ja rauhallinen. Tuo huomio sitten omaan kehoosi. Millaisia tuntemuksia on kehossasi tässä hetkessä? Miltä tuoli tai alusta tuntuu allasi? Miltä tuntuu varpaissa ja muualla jaloissa? Entä käsissä? Mitä tunnet kasvoillasi? Entä millaisia ajatuksia huomaat mielessäsi? Mieli saattaa olla levoton. Ajatus liitelee helposti jo tulevissa hetkissä. Jos näin käy, palauta huomiosi lempeästi takaisin omaan kehoon ja läsnäoloon tässä hetkessä. Oma keho on tärkeä kumppanisi tässä elämässä. Se on ainutlaatuinen ja ainutkertainen. Kenelläkään muulla ei ole samanlaista. Sinun silmäsi, sinun kätesi, jalkasi ja tapasi olla. Lisäksi keho muuttuu ajan myötä. Vuodet piirtävät kehoosi karttaa eletystä elämästä. Kehoon voi kertyä arpia ja kolotuksia. Tai voimat voivat heikentyä tai kasvaa. Keho on sinun omasi. Arvokas kaikki ne piirteineen. Sinä olet sinä. Hyvä juuri sellaisena kuin olet. Anna huomion levätä vielä kehossa ja hengityksen rauhallisessa rytmissä. Tämä harjoitus vahvistaa kehon ja mielen yhteistyötä. Keho kuulee myönteiset ja hyväksyvät ajatukset ja ottaa ne rentouttavina vastaan. Ja kun taas liikut, kehon liike auttaa mieltäsi voimaan hyvin. Hengitä vielä muutama rauhallinen hengitys. Sisään ja ulos. Kokeile, voisitko nauttia omasta kehostasi tänään. Kehostasi, joka hengittää ja hymyilee. Hymyile sille takaisin. Nyt voit vähitellen lopettaa ja palata tähän tilaan ja hetkeen.
avata silmäsi ja kiittää itseäsi tästä harjoituksesta.